Joo. Ja tässä olisi tämä päivämäärä tulemaan tärkeää. 6.11.7.999. Ja tämä on kuulemma Joonin synttäri. Ja tämä paita on sattu mulla olemaan itsellä päällä. Tämä on Ilpo Partanen, joka puhuu. Niin tässä on tämän näköinen ukko niin kuvassa. Niin minäpä sanoin, että nyt lähti Ilpolta paita päältä. Ja sitten tämä ukko rupesi sanoa, että no niin, onpa kiva kun sai hienon paidan. Ei meinannut kelevata, mutta kyllä. Onks Viljo näkynyt? Niin, ai niin, hei. Hei, kato. Me on tässä tää verkkari. Niin kato, siinä on se viinapullo. Kato tuolla. Näet kato. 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 Viljo näkyy. Kato. On, kato, nyt se on taskussa. Tää on ihan harjoiteltu homma. Niin. Onks Viljo näkynyt? Tässä tämä arvoisa yleisö. Arvoisa yleisö, niin kun katselet tätä filmiä, niin tässä on tämmönen kuin Jooni ja Ilpo on lähdössä Joensuun kaupunkiin. Niin ne on lähdössä Joensuun kaupunkiin autolla. Niin eikä uskalla vielä ottaa itse, mutta mieli näkyy tekevä. Jaana mieli tekee, sanoo, että Jaanilla mieli tekee viinaa, pullo on jo taskussa. Viljo on näkynyt. Niin. Aha. Joo. Kyllä. Viino, missä se on se nätit tytö, kun pillua tekee mieli? Ei saa. Piupali, paupali, kun pillua tekee mieli. Lampari. Piupali, paupali, pikku tekee mieli. Kyllä me, kato lähdetään Joensuun. Vähän janottaa, tuo kassikin on vähän tyhjä, kun tyhjät pulut laitettiin tuohon aattoon. Ja sitten mä ajattelin, että tää on tämmönen firman kassi. Niin. Se on tässä kato leima ihan se valoa vasten näkee. Se alkaa aalla loppu oho, siinä on 2 kirjainta välissä, että tuo kyllä Jooni on ylpeä. Nuopari sitä kyllä tietää tää, mutta kyllä on Jooni ylpeä. Paikka kun joutui kuskus, mutta eiköhän tuo iltapäivällä kun laittaa verkot järveen. Mut kato kun sillä on noin hieno punainen paita päällä. Aha. Ne. Kyllä meillä on hauskoja filmiä tulee täältä. Se on, kato, tää oli vasta ensimmäinen näytös. No. Ei tää oo kaupungin teatteri, tää oli ihan kansalliselta. Kato mitä se teki. No mitä? Minkä teki? Niin. Homon teki, minkä teki?